Eilen oli ihan huippupäivä Tuolppa Gornilla ja tänään aamulla keli näyttikin siltä, että mitään ei tapahdu, mutta sain sitten Matilta viestin, että me lähdetään kohti Frogetekkeniä, eli kysymysmerkkiä, mikä on yksi paikan klassikko kuruista. Täällä on lumiolosuhteet ollut sellaiset viime aikoina, että mitään oikeastaan jyrkempää ei ole voinut lähteä laskemaan ja myöskään Frogetekkeniä ei ole laskettu tälle talvelle. Niin me lähdetään nyt katsomaan, että millaiset olosuhteet siellä on. Meitä on 4 miestä, 3 suomalaista ja 1 ruotsalainen, joten tänään on Suomi ylivoimaa Ruotsissa. Ei taida olla enää pitkä matka entranse. Siellä aletaan jo tuijottelemaan kulman yli. Ai ai ai, joutuuko tässä kuumotuksiin. No niin, pistetään tuohon nyt ankkuri. Ja sitten käydään testaamassa lumi, että miten se pysyy tuossa rännissä. Ja, jag tror ju efter några svängar så glider det bättre. Matti, mitä sanot? Ok. Oliko tää niinku kuusamolaisittain aivan sairaan hyvä? Kysy Jukilta. Vad säger du? Ja, bra. Riktigt bra. Säsongens bästa. Hur många åk har du? Har du åkt? Många. Hur många, Matti, har vi, tror du? Jag har varit här i grejen. Men kanske 40 där. Kelitiedotus. Tänään oltiin siis tuolla noin. Tämmönen keli piti olla koko päivän, mut se tulikin nyt sitten tähän iltapäivään. Onneksi oli hyvä sää silloin, kun lähdettiin aamulla liikkeelle. Huomenna ei tapahdu juuri mitään. Huomenna on tämmönen tuhnunen sää. Huomenna tämmönen sää ja sitten ylihuomenna torstai. Ja pitäisi olla ihan huippukeli koko päivän. Toivottavasti todellakin niin kuin ennuste pitää. Olisi hienoa lähteä heti aamusta ja aurinkoa heladaan. Silloin pari päivää sitten käytiin laskea toi mäki tosta, toi Tuolppa Gorni. Niin tänään mä katson noita rännejä tuolla perällä. Etenkin tästä katsottuna oikein puolin maista.
hauska, tuli muutos suunnitelmaan. Sain Jukilta soiton, tai sain viestin sille ja soitin äsken. Niin lähdetään testaamaan. Ei tota Kekkonen ränniä, vaan Kekkosen takana nousen tosta noin ylös. Ja sieltä löytyy semmonen kuin Nygrens Triangle. On paikan klassikkoja myös. Tuossa on Kekkonen feissi. Laskettiin se viime keväänä. Piti mennä tonne tohon ränniin, mutta sieltä tuli lippa alas, niin vaihdettiin suunnitelmaa ja käytiin vetää tää. Kutsutaan sitä nyt Kekkonen feissiksi. Se on nykyisin se virallinen nimi. No, siinä olisi edessä päivän kohde. Toi kolmion muodostelma. Ai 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 ai. Hienosti näkyy tänään tää koko Kebnekaisen harjanne. Toinen toppi on tossa, niinku tossa päällä, ja toinen on tuolla. Toinen on korkeampi talvella ja toinen kesällä. Jukki tossa noin päätti, että me otettiin tämmönen harjanne linja tonne. Tän reitin nimi on Nygrens Led. Ja tää mäki, joka me lasketaan, joko Nygrens Triangle tai sitten Nygrens Baakside. Kiven toiselle puolelle sinne pitäisi päästä, mutta on aika steepi tässä näin tää kiipeäminen. Ainakin omasta mielestä. Joku mielestä ei olisi yhtään steepiä. No niin, tässä näin viikset parta valkoisena. Saisi vaan pilvet nyt pikkasen. Häipyy. Niin, olis mukaampi laskee. No niin, matka jatkuu. Huhhuh. Oliko tässä on 15 metriä mulla matkaa maaliin. Tässä on Rani. Nygrens Triangle. Ja jämään. Paljon lunta. Yeah. Annika kun mehdään. Joo, tässä on ihan hyvä rakentaa hylly, niin saa kamat jalkaa jotenkin järkevästi. Jobbit, mikkes ne? No. Kanske det är värt det. Jag tror det är värt. Det var fint. Ja, riktigt fint. Nopeasti meni. Yes! Det var lite svårt. Yes! Bra jobb. Oh, oh my god. Det var lite knepigt. Ja. Det var lite sankrat. Yes! No niin. Kebnekaisen retki sai ansioidun lopetuksen. Ei vielä. Meillä on vielä yksi mäki laskettavana.